haluaisin tietää, että mitkä syyt ratkaisivat aikoinaan siviilipalveluksen suorittamisen asepalveluksen sijaan? Entä mitä mieltä siitä mielikuvasta, että jatkossa valtiomme puolustamisen hoitaisi palkka-armeija? No, meillä oli semmoinen, kaikkihan elää omissa kouluissaan ja kaveripiireissä ja erilaisissa alakulttuureissa, niin meillä oli varmaan semmoinen merkillinen alakulttuuri omassa koulussa, että tämmöiset tiukat taistolaiset meni armeijaan, koska ne odotti vallankumouksen tuloa, kun Hakaniemen torilla aletaan jakaa kivääreitä. Ja sitten ne, jotka oli vähän niin kuin maltillisempia, että ei nyt aseellista vallankumousta kuitenkaan, niin ne meni sivariin. Mä kuulun tähän maltillisempaan siipeen, että, ja tai niin kuin rauhantahtoisiin ihmisiin, että enkä uskonut vallankumoukseen, enkä tällaisiin. Mutta se oli varmaan semmoisen niin kuin taistolaisajan jälki löylyjä, joita sinne meidänkin kaveripiiriin siltä ajalta tuli. Ja mä jotenkin ajattelin myöskin, että sellaisissa yhteiskuntaa palvelevissa asioissa, mä olin sairaalassa ja mä olin sitten lastenpsykiatrian klinikalla Jeesissä ja muuta, niin mä jotenkin koin, että siinä oli, että siinä oli jotain sellaista, missä voi auttaa oikeasti tai tehdä jotain oikeaa. Mutta on ollut oikeastaan asia, josta mä myöhemmin, kun mä oon tavannut paljon rauhanturvaajia ja tehnyt rauhanturvaajan kanssa yhteistyötä, niin kun on kysytty nyt sitten, että joku lukiolainen kysyy siellä lukion filosofia tapahtumassa Snufitissa, että menisikö inttiin vai sivariin, niin kyllä mä sanon, että kyllä sä voit hyvin mennä inttiin, tai hän kysyi itse asiassa näin, että sivariin vai rauhanturvaajaksi, niin mä sanon, että jos sä noiden välillä mietit, niin kyllä rauhanturvaaja olisi mun mielestä kiinnostavampi tänä päivänä, kun voi mennä niin monen eri konfliktin keskelle ja nähdä sitä käytännössä. Että tässä mun ajattelu on varmaan vähän muuttunut. Olisiko sitten palkka-armeijan ratkaisu? Mä en usko, että se on siinä kannalta ratkaisu, että me ei saada niinku tämmöistä suurta mobilisoitua asevoimaa, joka ehkä niinku kaikkein vaikeimmassa kriisissä olisi sitten se mitä tarvitaan, niin pelkästään palkka-armeijan varaan rakennetuksi. Ja kun puhutaan kuitenkin kohtalaisen suuresta 100 000–200 000 ihmisen reservistä tai tämän tyyppisestä. Mutta mä oon sanonut usein, että ehkä meillä voisi olla semmoinen pienempi ydin, 5 000 tai 10 000 hengen joukko, jolla olisi tämmöinen niin kuin kriisivalmius akuutteihin kriiseihin, että siinä on tavallaan vähän tämmöistä palkka-armeijan itua voisi olla, että se yhdistelmä tästä isosta reservistä ja sitten tämmöisestä tehokkaasta valmiusjoukosta voisi olla se niin kuin optimi tulevaisuutta ajatellen.